Tervehdys taas kaikille. Mä haluaisin ilmoittaa, että Juha Luuri on nyt virallisesti trilogia. Aiot asunut kiven alla, etkä oo kuullut Luurista. No tässä tulee nopea katsaus siihen, kuka on Juha Luuri. Juha on Niilo22 obsessoitunut mies, joka livestriimasi kellaristaan pelaamista ja Niilo22 videoiden syvä analysointia. Ihmisen on tunteet, niin joskus saattaa mennä sinne. Tunteisiin. Jumalauta, mikä saatana paskavätys! Nämä Niilon arvostelun livestreamit saattavat kestää 5 tuntia yhteen soittoon. Näissä liveissä Luuri katsoi Niilon videoita, pausasi hetkittäin ja kitisi jostain pienestä yksityiskohdasta. No tästä sitten hieman älähdettiin ja Luurin videot saivat suuria määriä dislikejä. Myöhemmin ylilaudalla suoritettiin Juha Luurin doksaus ja ilmeisesti Luurille tilattiin jotain tavaraa ja Jehovan todistajia. Tästä tuottuneena Luuri latasi videon, jossa vaati, että minä poistan kaikki Luuri-aiheiset videot ja ylilaudan nyymit poistavat kaikki Luuri-aiheiset langat, tai hän jatkaa Niilon kritisointia. Tässä nyt varmasti tyhminkin ymmärtää, että vaikka minä olisin poistanut videot YouTubesta, niin yleisestä harhaluulosta huolimatta ylilaudalla on useampi kuin yksi AP. Ja on todella epätodennäköistä, että nämä kaikki luurilangat olisi poistettu, jolloin munkin on aivan turha poistaa niitä luurivideoita. Kun mitään ei tapahtunutkaan, Luuri piilotti Niilo22 livestreaminsa, vaihtoi kanavansa osoitteen ja rauhoittui hetkeksi. Mitään anteeksi pyytöä ei koskaan Niilolle herunut, mutta se oli oletettavissa. Aivan täysin turpa kiinni Luuri ei kuitenkaan pystynyt olemaan, vaan välillä Niilosta kitistään vieläkin. Mutta enää ei sentään tehdä frame by frame analyysejä Niilon työttömyydestä, jossa ruudun pikseleistä lasketaan Kelan maksamat työttömyyskorvaukset. Mutta nyt on tapahtunut kenties ironisin ja huvittavin plot twist ikinä. Luurin chatissa oli usein mukana Body-niminen käyttäjä. Body on ollut mukana Niilo22-kulttuurissa jo vuosia. Hän on meinaan ladannut YouTubeen Niilo22-aiheisia videoita jo 6 vuotta sitten. Hän myös päivysti Luurin chatissa hyvin aktiivisesti. Body myös tarjosi minulle kenties hauskimman YouTube-kommentin, mitä mä oon pitkään aikaan saanut. Se on mulla tallessa täällä meemikansiossa. Pausaa tässä kohtaa, jos haluat lukea. Bonin mukaan Niilo22 ei ole millään tavalla kehitysvammainen, vaan elää vain kuplassa. Ja he yrittävät saada hänet vain heräämään todellisuuteen ja menemään töihin. Bonin ja Luurin romanssi jatkui pitkään ja kiihkeänä. Mutta valitettavasti rakkauteen tuli ryppyjä. Juha Luuri ja Body olivat eri mieltä koronarokotteesta, josta tuli suuri itku ja kitinä. Jos mä katon Bodin videoon, ja mä huomaan, että Body ei käytä turvavyötä. Oikeastaan, eikö se ole parempaa tekemistä? Saatahan se Juha noilla tuot katsojia tonne noin niinku, että... Body on sanonut, kun kaverit jo sanoo sitä, että pitää tolle Luuria mennä morjestaan. Pitääkö se oven taakse mennä? Body teki vastatoimeksi kitinä videon Luurista, ja Luuri teki vastaukseksi syvä analysointi livestreameja Bodista. Body sanoi ilkeästi Luurista, ja Luuri sanoi ilkeästi Bodista. Sitten kummatkin kitisivät siitä, että toinen sanoi ilkeästi. Joten mä haluan kysyä, Body, miltä tuntuu, kun pilkka osuu omaan nilkkaan? Nyt kaikkea, mitä sä sanot videolla syvä analysoidaan, sanoja väännellään, ja jokaista pilkkua nussitaan. Tämä Luurin ja Bodin sota on kestänyt jo ainakin 2 kuukautta, eikä loppu ole näkyvissä. Tässä on hienoa se, että koska Luurin ja Bodin on selvästi välttämättä pakko obsessoida ja puhua paskaa jostakusta, nyt se on joku, joka viimeinkin sen ansaitsee. Luuri-trilogian päätösjakso sai siis suuren plot twistin ja onnellisen lopun. Koronastakin oli siis jotain hyötyä. Hellurei ja hyvästi ja pian uut video. Tilaa kanava ja tykkää videosta tai no en mä tiedä, huomenna kun sä heräät, niin meitse on sun mutsis kanssa aamupalapöydässä.